No niin, nyt eletään taas tällaista mielenkiintoisia aikoja. Nyt on itse asiassa varmaan syyskuu 2015, 16. päivä. Tää tapahtuu joka vuosi jostain syystä. Siis tää juttu, tiedättekö tää biosfääri? Se vaan... Se on niin sanoin kuvaamaton. Mä en tajua, siis ihmisiä vaan katoaa. Jyri, Kanki, Miikka, Tommi, Jenni. Siis kun ei vaan niinku tajuu, kun niitä vaan niinku... Siis biosfääri vaan tekee tän. Siis mä en vaan niinku... Siis tää on vaan niinku joka vuosi tää juttu. Mä en vaan niinku... Mikä vittu todella? Mikä vittu? Elpa! Rastikierros lähtee Kultaisesta Hirvestä. Kello 18. Halloo. Kukas on linjoilla? Moro, täällä Mikko. No moro Mikko. Mitäs sanaa haetaan? Oisko se puuhöylä? Ei oo puuhöylä. No ees vittusit. He. Siis kelatkaa! Nää ihmiset elää näin! Joka päivä! Hyvää iltaa täältä Elpan säätiedoituksesta. Tänään kerron teille, millaista säätä Turkuun on luvassa. Eli pohjoisesta virtaa biosfäärin mukana kostea ilta meille. You gotta ask yourself, do I feel lucky? Well, do ya, punk?